No niin, ja nyt seuraavat 40 minuuttia päästäisiin sitten näiden hankkeiden pariin. Mitä on tapahtunut ja missä ja mitä sitten? Olen Johanna Vuolasto, Taiteen edistämiskeskuksen erityisasiantuntija, ja siellä vedän semmoista tiimiä, kehittämisohjelmaa, taiteen hyvinvointivaikutusten edistämisen ohjelmaa. Ja mun tiimiä on täällä paikalla ja esityksen aikana vielä muutamalla kuvallakin kerron. Mä laitoin tähän otsikoksi tämmöisen suosittelemme taidetta jokaiselle, ja itse asiassa mä oon nyt muutaman puheenvuoron tällä samalla otsikolla pitänyt ihan siitä syystä, että nyt ollaan hankkeen lopussa ja nyt ollaan nähty niitä tuloksia. Ja kuullaan tänään vielä enemmänkin niistä, että mitä on saatu aikaan. Ja sillä tiedolla, mikä mulla on nyt tämän 3 vuoden aikana kertynyt, niin tämä otsikko on tässä. Tämä mun esitys menee niin, että itse puhun tässä noin 10 minuuttia, tämmöistä ylätason yhteenvetoa. Sen jälkeen meillä on Ellun Kanojen pieni video, 5 minuutin mittainen, jossa kaikki 14 hanketta esitellään eriskummallisella tavalla. Ja sitten meillä on lopuksi yhden hankkeen, eli tuolta Lahdesta Vuoksi-hankkeen tämmöinen interventio. Me emme ihan varmasti tiedä vielä, mitä se tulee olemaan, mutta esittäytyminen ja kertomus siitä, mitä on tehdä tätä työtä. Mä summasin, tuon Riitalla oli tuo virallinen termi, miten meidän on ollut puhuttava tässä 3 vuoden aikana. Visio on se, että jokaisen ihmisen oikeus taiteeseen ja kulttuuriin toteutuu riippumatta siitä, missä hän on milloinkin. Eli juuri tässä Kati viittasi näistä ihmisistä, vaikka palvelukodeissa tai pitkäaikaispotilaista, vankiloissa olijoista ja mistä milloinkin, mutta miten jokaisen heidän kulttuuriset oikeudet saisi toteutettua ja miksi, koska taide lisää hyvinvointia, terveyttä ja sosiaalista osallisuutta, mutta myös siksi, että taide ja kulttuuri itsessään on ihmiselle niin tärkeitä. Ja miten me ollaan sitten toimittu, on etsitty ja rahoitettu hyviä malleja. Ja nyt hallitus on tunnustanut tällä kärkihankkeella, että taiteella voidaan vaikuttaa ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen, ja että saavutettavuus on muutakin kuin esteettömyyden varmistaminen. Ja mulla on tämän 3 vuoden aikana kirkastunut oikeastaan kaksi tämmöistä eri tasoa. Eli tämä HYTE-puoli, ennaltaehkäisy. Jos pystytään vaikuttamaan ennaltaehkäisevästi, niin tietysti voidaan puhua rahasta, että rahaa säästyy. Ihminen ei kenties syrjäydy, ei koe niin paljon yksinäisyyttä. Jotain hyvää tapahtuu. Tai sitten toisena tuki sairauksien hoidossa, toipumisessa ja saattohoidossa. Ja silloinhan me voidaan puhua vaikka hyvän elämän vahvistamisesta vaikeissa tilanteissa. Inhimillisyyttä, kivunlievitystä, juuri sitä ajatusten suuntaamista muualle kuin siihen kipuun tai hammaslääkärin vastaanottotilanteeseen. Tässä kohtaa meillä on ollut keinoina avustus, sen jakaminen, määritteleminen, sitten toisaalta myös näkyminen ja yhteiskehittäminen. Näistä asioista otan pikkasen syvällisemmin. On todettu tuo, että 1,3 miljoonaa euroa on jaettu 14 hankkeelle 3 vuoden aikana, eli hyvin pieni summa. Ja mitä sillä on saatu aikaan, niin sitä tämä loppupäivä oikeasti sitten käydään läpi. Me on toimittu niin, että tosiaan tämä avustus jaettiin Taiken kautta, ja sitä kautta meidän kehittämisohjelma otti vastuuta hankkeiden rinnalla kulkemisesta. Me läänintaiteilijoille jaettiin jokaiselle tämmöinen ikään kuin omaan osaamisalueeseen tai maantieteelliseen alueeseen parhaiten sopiva hankekokonaisuus. Ja sen lisäksi, että on yritetty kulkea teidän rinnalla, hankkeiden rinnalla, niin sitten on näitä yhteistapaamisia järjestetty sekä teemoittain että koko porukan kanssa. Ja sen lisäksi sitten meidän tiimi Taikesta on
tehnyt aika paljon ulostuloja, erityisesti sosiaali- ja terveyspuolen messuilla. On oltu standilla ja ihan ohjelmanumeroissa mukana. Me on kokoonnuttu hankkeiden kanssa 1-3 kertaan, ollaanko ehkä enemmänkin tänä vuonna. Sitten sen lisäksi on ollut tämmöisiä Skype-kokouksia kuukausittain ja Facebook-ryhmä, jossa tietoa on jaettu. Ja on voinut sinne heittää kysymyksen, että hei, tekeekö joku muu tätä, ja sitten on tullut vastaus, me tehdään ja me tehdään näin, ja sitten sitä tietoa on myllytetty ja jaettu. 3 jakoa ja 3 erilaista tulokulmaa. Tässä oli ensimmäinen vuonna 2016, kun tuo sote- ja maakuntauudistus oli niin kuin, että alettiin ymmärtää, että jotain on tapahtumassa, mutta ei vielä ymmärretty sitä laajuutta. Siinä kohtaa ajateltiin tässä kärkihankkeen ohjausasiantuntijaryhmässä, että jotenkin niin kuin siihen itse työhön siellä ruohonjuuritasolla pitäisi nyt laittaa tätä rahaa. Ja rahoitettiinkin konkreettista taidetoimintaa, joka pyrkii pysyvään taide- ja kulttuuritoimintaan sote-sektorilla ja lisäksi sitä yhteistyötä kolmannen sektorin toimijoiden kanssa sekä kulttuuri- että sote-toimijoiden kanssa. Ja siellä pyrittiin löytämään hankkeita, jotka ottaisivat eri tulokulmia, eli potilaan, henkilökunnan, työyhteisön, omaisten ja organisaation näkökulmia. Ja löydettiin sitten tämän 3 vuoden aikana uudenlaisia tapoja, jopa ammattinimikkeitä, joitain virkoja on perustettu ja vakinaistettu sekä taide- että kulttuurialan ammattilaisia. Vain 400 000 oli tämä jako. Seuraava jako vuonna 2017 jaettiin 600 000 euroa, isompi summa. Siinä oikeastaan otsikkona on tämä, että miten se taide vaikuttaa siellä työyhteisössä ja voiko se lisätä luottamusta työyhteisössä. Minkälaisia muutoksia tapahtuu ja etsittiin vastauksia siihen, miten se taide toimii osana soten toimintaa myös niin kuin henkilöstön näkökulmasta. Etsittiin myös ratkaisuja kysynnän ja tarjonnan kohtaamiseen ja muuttuvaan toimintaympäristöön. Ja edelleen keskeistä oli se tieto, mitä hankkeista saatiin. Kun me laitetaan tähän rahaa, niin me saadaan sieltä tietoa. Eli tavallaan, jos ajatellaan, että hankkeethan voi aina epäonnistua myöskin, niin sekin on sitä tietoa, mitä me haettiin. Sitä pitää pystyä myöskin niin kuin pikkasen riskeeraamaan, että toimiiko tämä. Saatiin paljon tietoa toimintamalleista ja myös pullonkauloista, joita on aktiivisesti yritetty sitten ratkaista. Ja viimeisenä tänä vuonna, tämä on ollut oikeasti ihan huikea juttu, tajuttiin tässä, että mitään ei kuitenkaan tapahdu, mikään ei kuitenkaan vakiinnu, jos ei päästä sinne strategia- ja ohjausasiakirjatasolle. Ja niinpä rahoitettiin nyt sitten hankkeita, jotka varmistaa sen taiteen saavutettavuuden ja strategisen ohjauksen. Ja tässä avainasemassa on meidän maakunnat, maakuntaliitot, sote-kuntayhtymät. Ja tämä porukka on ollut erityisen aktiivinen tänä vuonna. Sitä on ollut hieno katsoa ja käsittämätöntä semmoisia asioita ja termejä, joita on pitänyt ottaa haltuun. Ja tulee ihan semmoinen pakokauhu, että täytyykö mun vielä tämäkin tietää. Ja sitten yhdessä ollaan etsitty vastauksia. Ja tässä kohtaa meidän molemmat ministeriöt on ollut äärimmäisen tärkeitä. Eli sitä tietoa on saatu sieltä, missä se on. Ja vaikuttavuus on sitä kautta lisääntynyt. Yhteiskehittäminen hankkeiden kanssa on ollut siis sitä, että ollaan yhdessä jaettu ja valtava määrä erilaisia juuri heidän eri tasoille liittyviä asiakirjoja ja lomakkeita ja toimintamalleja on rakennettu. Ja sitten taas se, mitä ministeriötasolla on tehty, niin niitä asiakirjoja ja ohjausmenetelmiä, mitä Riitta Kaivosoja tuossa esittelikin, näitä indikaattorityön käynnistämistä ja erilaisia isompia asiakirjoja tämän työn tueksi, jotta kenttä onnistuisi. Ja tässä on meidän tiimi, messuosasto, aina tulee luo taide kärkihankkeen oikeastaan tuomalla statuksella ollaan päästy paljon pidemmälle kuin jos oltaisiin oltu taikevirastona siellä paikan päällä.
Ja erityisesti sote-puolella niin STM:n logot on ollut se, mikä saa sit ihmisiä hakeutumaan siihen meidän standille juttelemaan ja kysymään neuvoja. Ja tietysti ei tässä vielä kaikki, että me ollaan Taiken tiimillä oltu tässä mukana. Sen lisäksi Taiku Sydän on ollut valtavan tärkeä tuki näille hanketoimijoille ja meille Taikessa siinä tiedon jakamisessa, koostamisessa, välittämisessä ja alueellisten verkostojen perustamisessa. Olisiko meillä sitten tässä? Hallituksen kärkihankkeessa prosenttitaiteen periaatteen laajentaminen lähdettiin tutkimaan ja kokeilemaan tapoja vakiinnuttaa taide- ja kulttuuritoiminta osaksi sosiaali- ja terveyspalveluja. Prosenttitaiteen periaate on ollut käytössä julkisissa rakennushankkeissa. Sen mukaan tietty prosenttiosuus rakennushankkeen menoista tulee käyttää taiteeseen. Tämän periaatteen pohjalta haluttiin luoda uusia toimintatapoja, joilla taide- ja kulttuuritoiminnan hyvinvointia lisäävät vaikutukset saataisiin valjastettua sosiaali- ja terveyspalveluiden käyttöön. Kärkihankkeen tavoitteena on parantaa taiteen ja kulttuurin saavutettavuutta ja siten edistää taiteen hyvinvointivaikutuksia. Opetus- ja kulttuuriministeriö lähti rohkeasti kannustamaan sote- ja kulttuuripuolen toimijoita eri puolilla Suomea uudenlaiseen kokeilevaan tapaan edistää taide- ja kulttuuritoiminnan roolia sosiaali- ja terveyspalveluissa. Uusia toimintatapoja prosenttitaiteen periaatteen laajentamiseksi etsittiin yhteensä 14 eri hankkeen ja kokeilun avulla. Taiteilija auttaa näkemään uudella tavalla. Yhteistyö sosiaali- ja terveyspalveluiden ja kulttuuripuolen toimijoiden välillä on tiivistynyt. Taide- ja kulttuuritoiminta on juurtunut osaksi sote-palveluita ja auttanut löytämään uudenlaisia yhteistyön muotoja. Taiteilija, joka tulee sote-palveluiden ulkopuolelta, saa organisaation tarkastelemaan toimintaa uudesta näkökulmasta. AILI on kulttuurisen seniori- ja vanhustyön valtakunnallinen verkostohanke, johon kuuluu 13 kuntaa eri puolilta Suomea. Hankkeen tavoitteena on ollut kehittää kulttuuriseen vanhustyöhön hallintomalleja ja muotoja yhteistyössä kulttuuri- ja sote-puolen toimijoiden kanssa. Hankkeen ansiosta yhteistyö toimijoiden välillä on tiivistynyt myös valtakunnallisesti ja kulttuurisen vanhustyön arvostus on kasvanut. Vuoksi-hankkeessa 10 ammattilaistaiteilijaa työskenteli yhteisön taiteilijoina Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän hyvinvointi- ja vanhusten palveluissa. Yksi taiteilijoista on toiminut organisaatiotaiteilijana, eli työskennellyt sote-palveluiden hallinnossa. Hankkeen ansiosta taide- ja kulttuuritoiminta on juurtunut osaksi Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveyspalveluita. Useita taiteilijoita on hankkeen jälkeen palkattu, ja taide- ja kulttuuritoiminta on saavuttanut alueella satoja ihmisiä. Kaakkois-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksessa SOKOMissa on haluttu helpottaa taiteilijoiden työllistymistä sosiaali- ja terveyssektorille. SOKOMissa toteutettiin Kulttuuripolku senioreille-hanke, jossa mallinnettiin taiteilijan roolia tukipalvelujen tuottajana. Hankkeen ansiosta löydettiin uusia yhteistyön muotoja ja rahoitusmalleja kulttuuri- ja taidetoiminnan vakiinnuttamiseksi sote-sektorille. Lapin sairaanhoitopiirin Taide tavoittaa -hankkeen tarkoituksena on ollut parantaa taiteen saavutettavuutta ja juurruttaa taidetoiminta osaksi sairaanhoitopiirin eri yksiköitä. Taide tavoittaa -hankkeen ansiosta eri toimijoiden välinen yhteistyö on tiivistynyt ja taiteen rooli yhteisöllisyyden kehittämisessä on kasvanut. Hanke on tuonut innostusta ja jaksamista arkeen sekä sairaanhoitopiirin henkilökunnalle että potilaille. Prosenttitaidetta on yhteensä 14 sote- ja kulttuurialan toimijan yhteishanke, jossa on kehitetty ja kokeiltu kestäviä ja monistettavia malleja kulttuuri- ja taidetoiminnan toteuttamiseksi osana sosiaali- ja terveyspalveluita. Hankkeen myötä eri toimijoiden välinen yhteiskehittäminen on lisääntynyt ja luottamus on kasvanut. Hankkeen jälkeen yhteistyö sote- ja kulttuuritoimijoiden kesken on jatkunut tiiviisti ja kaksi taiteilijaa on palkattu vakituisiksi työntekijöiksi. Taide muuttaa työkulttuuria ja lisää luottamusta. Taide tuo luovuutta ja leikkiä arkeen. Sosiaali- ja terveyspalveluissa työskentelevä taiteilija on auttanut löytämään uusia näkökulmia työhön ja arkeen. Yhteistyön myötä taiteilijan ja sote-henkilökunnan vuorovaikutus kehittyy ja vakiintuu. Amusa Suomi Oy:n, Turun kaupungin hyvinvointitoimialan ja Attendo Itä-Suomen taidekorihankkeen tavoitteena on ollut juurruttaa taide- ja kulttuuritoiminta osaksi sosiaali- ja terveyspalveluita ja testata erilaisia toiminnan rahoitus- ja hankintamalleja.
Hanke antoi työpajakoulutusten avulla sote-henkilökunnalle välineitä toteuttaa taidetoimintaa jokapäiväisessä työssään. Taidekori on tuonut iloa ja aurinkoa sekä hoitohenkilökunnan että asiakkaiden arkeen ja työskentelyä on jatkettu hankkeen jälkeen. Sairaalaklovnit ry ja yliopistolliset sairaalat eri puolilla Suomea lähtivät yhdessä kehittämään läsnäoloklovneriaa työmuotona ja vakiinnuttamaan sitä osaksi lasten leikkaustoimintaa. Hankkeen ansiosta sairaalaklovnit ovat voineet kehittää uudet, tehokkaat työpäivärakenteet ja klovnien ja hoitohenkilökunnan välinen yhteistyö on tiivistynyt. 4 yliopistosairaalaa on lisännyt hankkeen myötä toiminnan rahoitusta ja 6 klovnia on palkattu vakituisiin työsuhteisiin. Helsingin Diakonissa-laitoksen säätiön Art at HDL-hankkeessa haluttiin tuoda taide- ja kulttuuritoiminnan hyvinvointia tukevat vaikutukset asiakkaiden arkeen. Hankkeen tavoitteena on ollut luovien menetelmien lisääminen hoito- ja hoivatyössä. Kulttuuritoiminnalla on nyt suurempi rooli Helsingin Diakonissa-laitoksen toiminnassa ja se on nivoutunut merkitykselliseksi osaksi arkea koko organisaatiossa. Eri toimipisteiden henkilökunta kuvailee työhyvinvointinsa lisääntyneen ja tuoneen heitä tasa-arvoisempaan asemaan asiakkaiden kanssa. Taide kuuluu kaikille. Taide- ja kulttuuritoiminnan vakiintuminen sosiaali- ja terveyspalveluihin lähtee organisaatioista. Maakunta- ja kuntahallinnossa tunnistetaan taide- ja kulttuuritoiminnan hyvinvointia tukevat ja tuottavat vaikutukset. Kulttuurihyvinvoinnista on tullut olennainen osa maakuntien toimintaa. Tampereen kaupungin kulttuuriankkurina hankkeessa haluttiin löytää malleja sote- ja kulttuuritoimijoiden väliselle yhteistyölle ja laajentaa kulttuuripalveluita uusille asiakasryhmille. Hankkeesta saatu asiakaspalaute on ollut koskettavaa ja rohkaisevaa. Taiteella ja kulttuurilla on suuri merkitys ihmisen hyvinvoinnille. Hyvinvointia kulttuurista Etelä-Savoon hankkeessa Etelä-Savon sosiaali- ja terveyspalveluille laadittiin uusi kulttuurihyvinvointisuunnitelma. Hankkeessa etsittiin uusia ideoita ja toimintamalleja sote- ja kulttuuritoimijoiden yhteistyön järjestämiseksi. Työhön osallistui noin 300 eteläsavolaista ja parhaat kokeilut ovat saaneet jatkoa. Pohjois-Savon hallinnoima kulttuurisote on ollut 6 maakunnan kumppanuushanke, jossa haluttiin selvittää, miten taide- ja kulttuurilähtöiset hyvinvointipalvelut otetaan mukaan sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämiseen. Hankkeen ansiosta kulttuuri- ja taidetoiminnan arvostus on kasvanut ja se huomioidaan entistä paremmin myös maakuntien valmistelutyössä. Kainuun kulttuurihyvinvointisuunnitelman laatimisen tarkoituksena on ollut lisätä taiteen ja kulttuurin merkitystä ja saavutettavuutta niin arkielämässä kuin sosiaali- ja terveyssektorin palveluissa. Suunnitelmalla haluttiin edistää eri alojen taiteilijoiden työllistymismahdollisuuksia. Tavoitteena oli myös rohkaista palvelulaitoksia käyttämään kulttuurihyvinvointipalveluja enemmän päivittäisessä toiminnassa. Kultasote-hankkeen tavoitteena on ollut varmistaa, että Keski-Suomen uuden maakunnan suunnittelussa huomioidaan kulttuurihyvinvointitoimenpiteiden toteuttaminen. Hankkeessa on kartoitettu olemassa olevia palveluita, hahmoteltu niiden profiileja ja kerätty yhteen parhaat toimintamallit. Hanke on tiivistänyt kulttuuri- ja sote-puolen toimijoiden yhteistyötä. Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiirin Jakkara-hankkeessa osallistettiin laajasti alueen asukkaita uuden kulttuurihyvinvointisuunnitelman laadinnassa. Hankkeen avulla taide ja kulttuuri otetaan osaksi sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, erityisesti pitkäaikaista hoitoa ja hoivaa. Jakkara-hanke on tavoittanut yli 5000 ihmistä Etelä-Karjalan maakunnassa. Prosenttitaiteen periaatteen laajentamishankkeen ansiosta taiteen ja kulttuurin saatavuutta on pystytty parantamaan useissa maakunnissa ja erilaisia malleja toiminnan rahoittamiseen ja järjestämiseen on hankkeiden myötä löytynyt useita. Kaikkia 14 hanketta on yhdistänyt yhdessä tekemisen eetos ja aito halu kehittää palveluita entistä kattavammiksi ja paremmiksi. Prosenttitaiteen periaatteen laajentamishanke on saanut Parkinson-potilaan tanssimaan lattareita, innostanut seniorit kasaamaan rockbändin ja soittamaan piensitraa. Hanke on kannustanut nuoria itseilmaisuun sirkuskoulussa, saanut sairaalan hoitohenkilökunnan räppäämään ja ikäihmiset tuunaamaan huonekaluja. Hanke on tuonut tuhansille ihmisille iloa, naurua, liikettä ja toivoa arkeen eri puolilla Suomea. Itsensä toteuttaminen ja kulttuuri ja taide ovat meidän kaikkien hyvinvoinnin ja terveyden kannalta tärkeitä asioita. Taide ja kulttuuri toimivat ja tukevat terveydenhuoltoa. Ne kulkevat käsi kädessä sosiaali- ja terveyspalveluiden kanssa. Mun mielestä oikeastaan meidän hankkeet ansaitsisivat nyt aplodit.
Et nyt tietysti tämä pieni animaatiopätkä, niin tämähän on pintaraapaisu siitä, mitä on tehty, ja semmoinen ehkä myöskin niin kun tunnepläjäys siitä, että miltä meistä tuntuu, että mitä on tehty. Et sitten kun päästetään tuossa arviointia kupore ääneen, niin sieltä tulee sitten vielä vähän niin kuin paremmin tutkimuksellisesta näkökulmasta sitä, että mitä on tullut tehtyä ja mitä oikeasti on tullut tehtyä. Mutta tämä musta kertoo siitä, että miten pieni satsaus rahallisesti ja lopulta pieni ajallisesti ja miten paljon on saatu yhdessä aikaan. Sitten meidän Eili ja Anne varmaan siellä pikkuhiljaa valmistautuu teidän numeroon. Joo. Joo, niin meillä kun pyydettiin täältä nyt Lahdesta tämmöistä pientä pätkää, niin tuli tämmöinen aika käsittämätön otsikko. Luova määrittelemätön potentiaali asiakasanarkismin mahdollistajana. Ja nyt mä kaivan teidän diat täältä, niin olkaa hyvä. Minna hyökkää tuolta. Laitan ajastimen. Hauska olla täällä. Tässä on Anne Sarmanne, Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymän vammaispalvelujen päiväaikaisen toiminnan esimies. Kiitos. Minusta ei ehkä ole hauska olla täällä, ennemminkin jännittävää. Tässä on Eili Ikonen, Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymän organisaatiotaiteilija. Mennään tähän lähekkäin, niin ollaan tässä mikrofonin ollaan äärellä. Ollaan lähekkäin. Me tuossa matkalla autossa mietittiin, että mitä me puhuttaisiin täällä, ja se meni ihan todella hyvin. Se olisi pitänyt nauhoittaa. Päätettiin, että ei valmistella tätä puheenvuoroa, vaan ehkä käydään tässä jonkinlaista keskustelua vaan keskenämme, ja se ehkä parhaiten kuvaa sitä, minkälaisilla vitalismeilla meidän yhteistyö toimii, mikä meidän mielestä on se syy tai sen ansiosta se taide ja kulttuuri on niin hyvin meillä juurtunut Päijät-Hämeessä. Jokainen osaa lukea, niin emme lue. Tässä mä kerron nopeasti tästä meidän toimintamallista. Elikkä Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymässä oltiin sitä ensimmäistä sarjaa, ensimmäistä niin kuin kehityshankesarjaa, ja meidän hankkeen tavoitteena oli juurruttaa hyvinvointikuntayhtymään, joka siis toimii 12 kunnan alueen sosiaali- ja terveyspalvelut tuottaen, niin juurruttaa sinne yhteisön taiteilijakonsepti, joka tarkoittaa sitä, että taiteilijat eri aloilta palkataan suoraan sinne sote-sektorille työskentelemään taiteilijan ammatissa yhteisön taiteilijoina. Yleensä määräaikaisissa työsuhteissa, yleensä osa-aikaisissa työsuhteissa. Meillä oli yksi semmoinen haave-tavoite, jonka sanoi meidän ihana mahtava sote-bossi Ismo Rautiainen, että yksi taiteilija palkataan kiintiöön. Yksi taiteilija palkattiin kiintiön, sen lisäksi meillä työskentelee 3 taiteilijaa tälläkin hetkellä vammaispalveluissa. Meillä työskentelee 10 kehitysvammaista tai muuten osatyökykyistä taiteilijaa myös vammaispalveluissa ateljeetilassa, ja sitten yksi organisaatiotaiteilija työskentelee toimialajohdon alla. Synnytimme siellä juurruttamisen lisäksi myös uuden työnkuvan, joka on se organisaatiotaiteilijan työnkuva. Johtajat kehittivät hirveän hienon tuotoksen. Olin ensimmäinen kärkihanke, taidehankinta, silloin kun kärkihankkeet alkoi, ja sitten he tekivät minusta jotain muuta kuin mitä olin silloin. Tässä sitten tämä
kuvio, josta ette ehkä näe muuta kuin paljouden. Tämä on tällainen visualisointi taiteen toiminnan logiikkaa ja taiteen käytön implementoinnista sosiaalipalvelutuotantoon, tässä tapauksessa vammaispalveluihin. Ja me ajateltiin siis, että me keskustellaan tämän visualisoinnin ympärillä tästä. Mitä mieltä sä oot? Keskustellaanko vai haluatko olla hiljaa? Ehkä mä voin olla myös hiljaa, mutta... Tai sä haluat, että mä oon hiljaa. En tiedä. Mikä sun mielestä on niinku oleellisin tässä kuviossa? Just niin. Tällä hetkellä. No just tällä hetkellä. Mulle se on edelleen se asiakas siinä kuviossa. On se. Mulle se on edelleen toi asiakasanarkismi, koska se asiakas on sen jonkun palvelun kohde, kun sen pitäisi olla vaan ihminen ja toimija. Mutta siinä samassa kohtaa mä ajattelen kuitenkin, että se asiakas ei voi olla se palvelun kohde, koska se lähtökohta ei mulla ole se. Mä ajattelen, että lähtökohdan pitää olla se, että asiakas on itse aktiivinen toimija. Ja se on siellä ytimessä. Mutta tämä selittää sen asiakasanarkismin määrä. Selittää. Ehkä se aukeaa tässä, jos me mennään vähän eteenpäin tässä. Tässä kuvion alaosassa on tämmöinen tarvehierarkiapyramiidi, joka kuvaa sitä, miten perustuu palvelujen tuottaminen. Perustuuko se? Eikö tämä aika maailman kuuluisa tarvehierarkiapyramiidi? Tuolla alatasolla on noi fyysiset tarpeet ja turvallisuuden tarpeet, johon hoivaosaaminen vastaa ja johon yleensä vammaispalveluiden palvelutuotanto keskittyy pääosin. Niin, ne on helpot perustarpeet. Fyysiset tarpeet. Mm. Ja osa sitä ihmisyyttä, josta me ei päästä missään kohtaa irti. Ne on kaikkien mukana. Mm. Mutta se ehkä vielä on välttämättä niinku hyvä elämä. Et sit jos ehkä ihmisellä on muitakin tarpeita kuin vaan turvallisuuden ja fyysiset tarpeet. Ollaksemme sitä, mitä olemme niinku yksilöinä tai ihmisinä. Et meillä on myös itsemme toteuttamisen tarve ja esteettiset ja älylliset tarpeet ja läheisyyden ja rakkauden tarve. Ja sitten siellä on se taiteen ja kulttuurin paikka täyttämässä niitä tarpeita. Sitten tässä, ja tämä ehkä avaa sitä jollain tavalla sitä asiakasanarkismia, että se voisi puskeutua ulos siitä palvelun kohteena olemisesta, joo. Siitä laatikosta, mikä rakennetaan asiakkaalle, kun hän syntyy kehitysvammaiseksi. Mm. Hän on koko ajan palvelun kohteja, hän on siellä. Niin, koko elämänsä niin. Ehkä erityishuoltolain alla. Sitten tässä pyramidin reunoilla on sit näitä asioita, mitä on konkreettisesti tapahtunut. Mikä sun mielestä, niin kuin, miten tämä, mitä on konkreettisesti tapahtunut, niin mitä se on tarkoittanut sulle niin kuin esimiehenä? Hirveästi puhetta mun henkilöstön kanssa. Runsaasti puhetta sun kanssa, mutta sitten kommunikaatio sille mun henkilöstölle, että mikä on se tavoite. Henkilöstössä mulla on siis monenlaisia. Mulla on puuseppäin, mulla on artesaania, mulla on lähihoitaja ja siellä on sosionomia, siellä on sairaanhoitaja. Moniammatillinen yhteisö, mutta silti aika pitkälti päiväaikainen toiminta perinteisesti on tuolla alatasoilla. Ja se taide ei ole ollut meillä semmoinen aktiivinen asia, jota kohti mennään. Ja meillä on asiakkaita, koulutettuja taiteilijoita. Ja heidän niin kuin sitä koulutustaan ei ole hyödynnetty. He on meidän palveluissa sisällä. Te ette edes tiennyt, että keitä ne on. Niin. Että ketkä on kouluttautunut vaikka kuvataiteilijan ammattiin. Tai muusikoksi. Niin. Ja sitten kun tätä on tästä alettu purkaa tätä vyyhtiä, niin sieltä löytyy lahjakkuuksia ja koulutettuja ihmisiä ja sitten sitä palvelua on alettu vaan rakentaa uudestaan. Mun mielestä tämä määrä, niin kuin mitä on tapahtunut sellaisia
että osa ei ole vain projekteja, vaan osa on semmoisia ihan niin kuin oikeita palvelutyylin tai palvelun niin kuin muodon uudelleenmuotoiluja, kuten vaikka se Studio 5, joka on niin kuin uusi toimintamalli. Niin tämä määrä, siis tämä kertoo yhdestä vuodesta tästä hetkestä taaksepäin. Täällä on ainoa, mikä on tapahtunut tätä ennen, niin yksi elokuvaproduktio, että 2017 palkattiin yhteisön taiteilija vammaispalvelujen päiväaikaiseen toimintaan. Ja sitten tämä paljous on tapahtunut niin kuin se, niin. Niin tämä määrä on jotenkin vaan todella iso. Niin, ja nyt me pyritään siihen, se, että se Studio 5 on toiminut nyt puoli vuotta. Heillä on ensimmäinen näyttely tulossa helmikuussa. Vauhti vaan kiihtyy. Se on niin kuin kääntynyt sillä tavalla, että siellä vammaispalveluissa se asiakas ei ole sen taidetoiminnan kohde, vaan se vammaispalvelujen asiakas on toimija, joka tuottaa muille ihmisille yhteiskunnassa kulttuurihyvinvointia. Se raivaa tilaa toisten olla osallisia yhteiskunnassa. Ehkä. Niin. Se on tavoitteena, että nämä taiteilijat, jotka on nyt siellä Studio 5 ensimmäistä kertaa sitten opiskelujen jälkeen hakemassa ammatillista identiteettiä ja saamassa sosiaalisia taitoja ja kehittymässä eteenpäin, että heistä tulee yhteisön taiteilijoita. He voi mennä vaikka vanhuspalveluyksikköön töihin. Vuoden päästä ollaan ehkä siinä. Sen sijaan, että he on siellä niin kuin mulla asiakkuudessa, niin he menee töihin. Mitä sä nostaisit tässä niin kuin keskustelun alle? Me tuolla on, nyt me ollaan käyty tavallaan tätä käytännön tasoa ja minkälaisia vaikutuksia sillä on vähän laajemmin, tai miten voi ajatella sellaisia strategisia jotain tavoitteita, jotka ovat vaikka todelliset työllistymisen edellytykset lisääntyy ja työelämätaidot kasvaa ja itsemääräämisoikeus, itsenäisyys ja valinnanvapaus lisääntyy. Ja sitten just toi palvelun asiakas taiteen ja kulttuurin tuottajana yhteiskunnassa, ei sen taidetoiminnan kohteena tai sen, että hänelle tuotetaan sitä hyvinvointia. Se tuottuu sen muassa, että hän voi olla itse toimelias. Joo. Kato, katkes ajatus näin nopeasti. Niin, mitä sä nostaisit? Tämä nivoutuu niin kuin tällaisiin isoihin kuvioihin, kuten lakisääteisiin johonkin muutoksiin. Sitten me ollaan mietitty koko ajan sitä, mitä se tarkoittaa ekonomisesti niin kuin rahan kannalta. Miten se on mahdollisimman kustannustehokasta. Sitten me ollaan mietitty niitä sosiaalisia niin kuin yhteyksiä, jotka on vähän lähempänä meitä kuin lakisääteiset tai raha-asiat, me ei voida kaikkiin vaikuttaa, ja sitten noita organisatorisia. Mä ehkä siitä haluaisin vielä puhua, että onko tämä monistettavissa, se mitä me ollaan tehty. Pystytäänkö me tuottamaan siitä niin kuin semmoista tietoa, että jossain muualla voidaan tehdä samalla tavalla, viedä tämä eteenpäin. Niin, että voiko moniammatillisen yhteistyö tai sellaisen, me ollaan puhuttu niin kuin autenttisesta moniammatillisuudesta, sellaista, että se ei ole niin kuin vaan sitä, että tuodaan eri ammateista olevat ihmiset yhteen, vaan että siinä on jonkinlainen sellainen autenttisuuden, sellainen tasavertaisuus, joka luo jotain uutta, mitä me ei ennalta tiedetä. Just niin kuin se, että vuosi sitten oli se yksi yhteisön taiteilija, joka ei edes siis ollut minä. Ja sitten se on vaan lähtenyt niin kuin sen ympärille ei kehittymään. En mä tiedä, ehkä jotkut muut kokeilee, että onko se toistettavissa. Toistettavissa on ne, mitä nämä toimintamallit ainakin, niin. Mutta ei ehkä tämä. Ja kaikki voi noudattaa lakia. Niin. Kiitos. Kiitos. Ai niin, ja sen takia mun piti vaan katsoa sitä.
Joo, super kiitos Anne ja Eili. Kyllä niin kuin se kuva välittyy ihan loistavasti, että minkä määrän työtä olette tehneet ja mikä se vuorovaikutuksen taso pitää olla silloin, kun päästään ytimeen. Jotta kaikki pääsisi siihen ytimeen, niin me on Taikessa kehitelty tämmöinen 100 minuuttia taidetta -konsepti, joka pärähtää hetken 9.1. käyntiin tuolla lääkäripäivillä. Ja tämä on semmoinen kampanja, joka ainakin ensi syksyyn asti jatkuu ja johon on sote-puolen laitosten helppo lähteä mukaan osallistumaan. Eli tämä hanke pyrkii siihen, että jokainen ihminen, joka on vaikka mukaan lähtevän, sanotaan nyt palvelukodin hoidossa, hoivassa, niin hänelle turvataan se 100 minuuttia viikossa kulttuuria ja taidetta. Ja siellä määritellään tietysti itse sitten se, että mitä se kulttuuri ja taide siellä sitten on. Ja se 100 minuuttia perustuu tämmöiseen prosenttiperiaateajatukseen, eli prosentti sun viikoittaisesta ajasta olisi sulla oikeus siihen taiteeseen ja kulttuuriin riippumatta siitä, missä sä oot. Eli tätä kannattaa seurata, jos haluatte hyviä vinkkejä, erityisesti nyt hanketoimijoiden ulkopuoliset haluaa mukaan tähän toimintaan, niin tämä on helppo tapa lähteä siihen mukaan. Kiitoksia kaikille. Tämä oli hankkeesta. Ja meillä on vissiin tauko seuraavaksi. Joo, 10 minuuttia.